nimi on? Elmeri. Kuinka vanha sä olet? 15. Mistä tulee 15-vuotias Elmeri? Hämeenlinnasta. Missä on Hämeenlinna? No, Tampereen ja Helsingin välistä. Hämeenlinnan, Tampereen ja Helsingin välissä. Hyvä. Joo. Onko eka kerta leirillä? On. Mistä kuulit? Maatanäkyvistä festareilta. Myinkä mä sulle tätä leiriä? Myinkä Minä sulle tätä leiriä? Et. En myynyt. Sitten se oli joku muu kuin sitä siellä leirillä. Eikö Joo, silloin se oli hyvä niin. juttu. Mitä sä oot tähän mennessä tykännyt? Hauska. Tuutko ensi vuonna uudestaan? Joo. Hyvä juttu, mä oon onnistuttu jossain. Onko mopo? On. Mikä on mopo? Ja maahan tietysti. Kulkeeko se täysin? Joo. Hyvä, mopot kulkee täysin, siitä on hyvä lähteä. Kuinka mennessä leiri tää on? En muista. Riittääkö sormet yhdestä kädestä? En tiedä sitäkään. Et tiedä sitäkään, eli ilmeisesti ei osaa laskea, se on siihen tulokseen on tultava sitten. Mitä sä oot tykännyt leiristä tähän mennessä? No, aivan mahtava. Aivan mahtava. Paperetti? No, paperissa. Paperissa? Paperissa, grillimakkara paperissa. Tuli nukuttua. Ihan mainiosti. Siellä oli semmoset tuntua peitot ja täkit ja maskit, että kyllä kelpaa. Että kyllä kelepas niinku Jyväskyläläiset sanoo, kaikki venähtää. Jep. Jep. Mitäs, onko odotuksia iltaan? Tapahtuuko tänään ihmeitä? Uskalletaanko me unelmoida isoja taas? Joo. Kaikilla vaan unelmat kehiin ja Jumala hoitaa.